Morjesta. Litiumkennojen balansoinnista multa kysellään tosi usein, niin no mä päätin nyt tehdä tästä aiheesta kokonaan oma video. Eli mulla on tässä nyt tämmönen Yinlong LTO kennosarja, kuuden kennon kennosarja, mikä on ollut nyt pari vuotta käytössä. Eli tälle sarjalle mä tein sen, että mä balansoin tän ennen asennusta ja en käyttänyt mitään balansointia sitten sen jälkeen. Eli käytännössä mä kytkin nämä vaan rinnan päiväksi nämä kennot. Että näissä kaikissa oli just sama jännite. Ja sitten vaan kytkin ne normaalisti sarjaa. Ja sitä lähti ollut käytössä. Katsotaan nuo jännitteet tästä. Elikkä tähän olisi saatavilla aktiivista tai passiivista balansointia. Elikkä semmoista balansointikorttia. Elikkä aktiivinen on se parempi, mitä kannattaisi käyttää. Elikkä se siirtää virtaa siitä, missä on korkein jännite, siihen, missä on matalin jännite. Elikkä se ei periaatteessa hukkaa sitä kapasiteettia, mitä siellä on. Elikkä se ei sitä varastoitua virtaa hukkaa sitä ollenkaan. Toisin kuin passiivinen. Passiivinen balansointi tyhjentää sitä kennoa, missä on korkein jännite. Mutta mä en oo käyttänyt tässä mitään balansointia. Mä vaan balansoin näin ennen asennusta. Mä näytän miten mä sen tein. Ja katsotaan nää jännitteet parin vuoden jälkeen, niin että mitä nää näyttää. Tässä on vähän hankala näyttää tämä, mutta yritetään. Täällä on 232. Mitä koira? 233. Sitten mennään seuraavaan. 233. 232. 232. 226. Eli tää yksi nyt oli vähän tyhjempi, tämä täällä näin, kuin nämä muut. Elikkä ei näissä nyt hirveästi ole eroa. Elikkä mä oon itse pitänyt, että jos on alle 0,1 volttia eroa, niin sitten mä vasta oon purkanut sen sarja. Jos siis kennojen välillä on enemmän kuin 0,1 volttia eroa. Ja nyt tässä oli vähemmän, niin tätäkään ei ole tarvinnut purkaa vielä. Tai niin kuin omien testien perusteella tässä nyt mennään, mutta sitä mä oon itse pitänyt rajana. Eli periaatteessa tämänkin olisi voinut jättää tonne, mutta tehdään tähän nyt se balansointi. Tää nyt kestää varmaan taas se 2-3 vuotta tätä mun käyttöä hyvänä, kun tää nyt taas tekee, niin et ei tarvitse ostaa mitään erikseen mitään balansointikorttia. Mutta joo, tämä on siis tosi simppeli homma. Eli me halutaan kytkeä nämä kaikki kennot vaan rinnan. Ja siis tämä sama homma, minkä mä nyt teen, niin tämän kannattaa tehdä ihan siis ihan vaikka akuillekin. Ei tarvitse olla mitään litiumia. Ihan jotain, vaikka jos on 2 voltin kennoja, akkukennoja, niin näillekin kannattaa tehdä kaikille tämä sama homma, että saa samat jännitteet näille kaikille. Niin saa huomattavasti pisemmän käyttöajan näille sitten. Oli sitten balansointia tai ei. Elikkä jos on oikein tavallaan halpa balansointikortti, niissä on se balansointi, ne ampeerit on ihan älyttömän pienet. Eli se virta, miten ne balansoi kennoja. Elikkä jos on oikein jättikokoiset kennot jotain, vaikka 300 amperituntia tai jotakin, ja niitä lähtee balansoimaan jollain 0,2 amperi balansointikortilla. Siinähän menee ikuisuus, jos ei siis tätä tämmöistä balansointia tee ennen asennusta. Ennen kuin sen paketin kasaa, mitä nyt tekeekään. Ja tää on siis erittäin tärkeä, justiin kun laittaa kennoja sarjaan. Rinnassa, jos rinnan kytkee, sillä ei ole merkitystä, koska nämä jännitteet tasaantuu automaattisesti. Niin kuin mitä mä nyt äsken teen. Elikkä
Mä nyt nämä tänne vaan kiristele ihan tämmösten joidenkin tämmösten alumiinipalojen päälle vaan. Nuo jotain alumiinikulmaa, ei ole väliä mitä tässä käyttää, kunhan jotain metallista on, mikä johtaa hyvin sähköä, niin tämmöstä jotain käyttää tässä vaan. Ei tarvitse mitään sen hienompaa. Sitten nämä vaan tässä vähän kiristää tänne kiinni. No joo, ne olisi nyt siinä. Mä nyt pientän tässä semmosen vaikka 10 tuntia tai jotain. Ei nyt tarvitsisi, tässä oli niin vähän jänniteero näillä kennoilla, että ja ne on niin pieniä kennoja, ne on 40 amperitunnin vaan, niin tässä nyt ei mene kauan, eli tähän riittäisi joku ihan vaikka 50 tuntia, mutta mä nyt pienennän tässä vaikka 12 tuntia tai jotain, niin on varmasti sitten samassa jännitteessä kaikki kennot, niin voidaan sen vaikka tarkistaa sitten vielä illalla, että miltä näyttää. No niin, nyt olisi vuorokaus mennyt. Katsotaan nyt nuo jännitteet näistä kennoista. Elikkä tässä vaan rinnan nämä kennot. Näissä oliko se 0,07 volttia ero. Mä olin tästä vähän tämän tarkemman mittarin, niin nähdään vielä tarkemmin nuo jännitteet. Tämä oli siis 24 tuntia nyt rinnan nämä. 23,18. 23,18. 23,18. 23,18. 23,18. Ja sitten tää viimeinen. 2,317. Elikkä näillä kennoilla nyt jännitteero 0,001 volttia. Elikkä ei mitään. Eli näin saatiin nuo jännitteet näistä tasoitettua. Ja tämän saman siis voi tehdä ihan akuille, jos pistää akkuja sarjaan tai just niille kennoille tai mitä nyt tekeekään, niin tämän kannattaa kumminkin tehdä aina. Ja jos tämä haluaa nopeuttaa, niin lataa nuo kaikki kennot täyteen ennen tätä näin. Siihen maksimijännitteeseen, mikä nyt luistellaankaan. Niin tämä jännitteen tasaus tapahtuu vielä nopeammin kuin vertaa, kun nämähän tavallaan nyt on kaikki niin kuin lähellä tuota 2,3, eli tuota nimellistä jännitettä. Oli nyt nämä näin kaikki lähellä, niin nostan he sinne vähän korkeammalle, niin nämä tasoittuisi nopeammin nämä kennot. Mutta juu, tämmönen hommeli. Toivottavasti oli apua tästä jollekin. Morjens!